on olemassa avoin paikka. Paikka, jossa ihmisille on tapahtunut niin paljon. Ja tiedätkö, sinäkin voit sitten päästä tähän paikkaan. Annukka, kuka sä oikein oot? Mä olen Annukka Jäske, kouluttajapsykoterapeutti, ja sä olet Tuula Valkonen. Joo, mä oon tätä diippiä tehnyt ja saanut kehitellä ainakin 20 vuotta. Tiedän, mistä puhun ja voin suositella. Eli kysymys on Deep Talk-nimisestä menetelmästä, jossa leikitään tämmöisen hiekan kanssa, mitä näitte tuossa aluksi. Ja nyt me näytetään ihan lyhyesti, mistä on kysymys. Ja toivotetaan teidät tervetulleeksi meidän koulutukseen oppimaan itse käyttämään tätä Deep Talk-menetelmää. Autio kulki eräs, jolla hän löysi autiomaasta suunnattoman arvokkaan kiven. Tässä on meidän päivä. Se, mitä meillä on täällä tänään, ilot ja surut. Ja nyt minä mietin, mikä sulle elämässä on tänään tärkeää. Kenties perhe, ruoka, ystävät, metsä. Kaikki, mikä sulle on tärkeää, on tässä ihanassa timantissa. Ja ne on meidän kaikkien arvokkaat asiat. Ja nyt minä mietin, mihin laittaisin tämän. Ja vielä minä mietin, mihin haluaisit laittaa itsesi tänään. Mitä näet tässä? Mitä haluaisit kertoa itsestäsi tänään ja omista tärkeistä asioistasi? Tällä tavalla Deep Talkin avulla voidaan päästä nopeasti tosi syvälle. Niinpä. Sinä käytät, Annukka, tätä terapiatyössä. Joo, psykoterapian välineenä tämä on aivan huikean hieno. Tällä on pystynyt ihmisiä viemään syvälle kiusaamistilanteisiin, erilaisiin traumakokemuksiin ja myös osatyöskentelyä on pystynyt tekemään käytännön tasolla. Ootko saanut tuotua takaisin sieltä? Todellakin. Tämä on turvallinen. Tämä on todella turvallinen, tehokas, mutta uskomaton turvallinen tapa tehdä syvälle menevää kipeätä traumatyöskentelyä. Ja jos haluat oppia niitä turvallisia tapoja toimia ihmisten kanssa heidän elämässään, niin tämä menetelmä on laajasti käytetty ja myöskin tutkittu yliopistotasolla. Se on hyväksytty opetusmenetelmä ja monenlaisissa terapiatöissä käytössä ja myöskin itse käytän sitä. Suosittelen. Niin, sä käytät sitä työnohjauksessa, Kyllä. Lapsiryhmien kanssa, sitä Kyllä. käytetään koulussa. Joo, vaikka missä. Tule itse kokeilemaan, niin tiedät, missä sinä voit käyttää tätä menetelmää. Tervetuloa meidän kanssa oppimaan. Tervetuloa.